Niin muuten se otus, mikä niissä kuvissa näkyy. Reaper. Ubisoft käytti sitä Reaper. Ubisoft käytti... No vittu. Saatanan mulkku, kun puhuu koko ajan päälle. Niin siis... Mitä mun piti marsanomani? Niin, että toi Ubisoft käytti Reaper alienia jo ennen kuin Bethesda oli edes ehtinyt siihen koskeakaan Mass Effectissä. Where do these alpha sections come from? Don't ask me. All I know is that we're a lot better off since they took over. Ups, heija. You think so? Seems to me there's more and more kidnappings. No, toi punapäinen olikin toi nainen. Exactly. If it wasn't for them, there'd be even more kidnappings. No niin. Mitä käydä ensi kaupassa? Oliks tämä se? Joo, tai oliks sä oo? Käydäänpä siellä Mingzuulla. Nyt meidän pitäisi päästä sinne, kun meillä on se passi. Tai mikä vittu lippu olikaan. Niin, tuijota siinä nyt. Sitten päästään tutkii vähän varastajakin tässä nyt näillä... Näillä eri... In any case, there's a passage. We can sneak through. The Neutrobils factory. You know where it's at? Yep, South Gate. The giant crowbar for 300 meter long nails. Okay. Money. Tänne ei peitsi pääse. There's something going on over there. I'm gonna go have a look. Stay there. No. Napit sekasi. Junas, mä luulen, että mä tässä viikonloppuna sitten teen vähän enemmän tätä nauhoittelen matskua näille Let's Playille ja on vähän ajatellut, että voisin ruveta suunnittelemaan seuraavaa peliarvosteluakin ja myös se leffahyllyn esittely on niinku suunnitelmissa, että katsotaan mitä tässä nyt keksitään tekemistä, kun ainakaan mun ja Jenskun kanssa ei ole, tai mä ja Jensku ei ole mitään erillistä juttua sovittu, mutta no, se nähdään nähtäväksi sitten. Että kuulostaisiko miltään vai olisiko te... Ja muistakaa sit ihmiset, että tosiaan, että mulle saa antaa Let's Play niinku videoiden näitä... No vittu. Niin Let's Play videoiden näitä... No. Näitä aiheita siis niinku, että mitä peliä mä voisin Let's Playata. Mutta muistakaa tosiaan, että kannattaa katsoa se mun... Elähän nyt helvetissä. No niin, hyvä minä. Niin siis muistakaa katsoa se mun pelihyllyn esittely ensin, koska muuten toi jos te ehdotatte jotain peliä, mitä mulle ei oo, niin sitten niinku sit se on voi, koska mulle ei oo mitään ylimääräistä rahaa niinku hankkii toi näitä. Ei, pois. Niin mulle ei oo mitään ylimääräistä rahaa, jolla hankkii uusia pelejä nyt tällä hetkellä. Mä luulen, että mä varmaan skippaan näitä tehtäviä tässä. Toi, ettei tarvitse tuijotella näitä tämmösiä... Näitä siis pieniä sivutehtäviä, että meikäläinen sössii tässä tälleen. Että... No. Mä varmaan skippaan tän, että... Nähdään piakkoin. There was some kind of weird traffic going on with some cases. And a pearl. Dödi, jatketaan. Päästiin siellä käymään. Katsotaan vähän mitä muuta tää nyt löytyy.
No jaa, käydäs Mingzulla. Koikumon Ryu. Good work. No niin, nyt otetaan tästä kaifasta kuva. Vaikka tuo kylällä pyörikin se yksi toinen samanlainen, mutta mä halusin ehdottomasti tästä Ming Tzusta kuvan. Walrus Sapiens. Perfect. I'll add it to the list. Lehmäihminen, normi-ihminen, vuohi-ihminen, hai-ihminen, tämä mursu-ihminen ja sitten olisi joku ihme lintu-ihminen kanssa ja ties mitä, tai humanoidi, kun se pitäisi sanoa. Hello, Mingzu. Hello, miss. If you would like to buy something, I'll need to have your account number, please. Account identification, okay. Okay, account identified. Thanks. Help yourself. It's my pleasure. Safe and sound in its shell, the precious pearl is the slave of its currents. So you like haikus, do you? I have an excellent collection of works, miss. Why don't we go take a look in the storeroom? I think I may have a copy left. Ja sinnehän me mennään, mutta ensin tyhjennetään Mingzun hyllyt. Jos vaan rahat riittää. Perfect. Ai, riittääköhän? Ei kyllä, ei riitä millään. No. Helvetti. Kyllä me nyt otetaan. Otetaan tämä. Ei kun riittää, perkele. Ei okay, riitäkään. Tuo on 3 tonnia, tuo on 2 tonnia. No, nää. Tämä otetaan ehdottomasti. Okay, digitalization terminated. Ton saa sitten myöhemmin. Täältä löytyy kopiot näistä meidän uutisista. Impressive! Here we go. I keep copies of the latest issues from the Iris on N-Disc. If you like, I can also subscribe you to the Iris Flash. That way you'll get live news flashes by email. Of course, everything's free for members. I'd like to subscribe to Iris Flash. Perfect. I'll sign you up right away. Perfect. You're signed up. Now you'll receive the live news flashes. Eli jos ihmiset mietit, että minkä takia mä puhuin tällä lailla, niin nyt saitte tietää, siis se puhuu tolla lailla justiinsa. I think I'll go ahead and take the issues from the Iris Network. Perfect. I'll let you help yourself. Welcome. You will now receive live news flashes from the Iris Network. Joo. Ja joo. Ja me ilmoitin kun eteenpäin. Käydään kahtomassa noit läpi noi uutiset. Iris 511. A new wave of kidnappings in the pedestrian district. Reporter Double H. The Doms have once again struck hard at the Hylian population. Another 850 people have been reported missing since last week. The so-called protection given by the Alpha Sections against the Dom's attacks is derisory at best. Se oli lyhyttä uutista. Mutta kun toista vaan perää. Iris 512. Hill is showered with Dom's meteors. Reporter Double H. The canals, the Mamago garage, and the lighthouse shelter suffered a violent attack from the Doms yesterday. The protective shields were not able to stop the Doms meteors. The Alpha Sections did not arrive on the scene until after the alert.
The Alpha sections are incapable of assuring the protection of Hillis. Juu, kyllä. No niin, ihmiset, ei muuta kuin katsomaan internetsivu tai www.irisnetwork.net, käykää katsoa millainen se mahtaa olla. Mä en oo ite käynyt kattoo, mutta pitäisikö käydä kattomassa. Jaha, sitten eteenpäin. Käydään nyt vielä kattoo, josko täällä olisi joku semmonen salavarasto tai joku vastaava, mihin me voitais päästä toi hakemaan vähän lisää rahaa sillä, että saadaan ostettua se yksi juttu tuolta äkkiä pois tuolta Mingzulta. Toinen me päästäis, mut mä tiedän, että siellä on semmonen juttu, mihin me ei päästä vielä. Ilman mitään apupa. Tuohonkaan ei päästä, vai pääseekö? We need a special key. Niin, sitä mäkin. Hillis under fire from the Dom's meteors. The Alpha sections are overwhelmed by the events. Read issue number 512 from Iris. Hmm. Ja anteeksi, jos nyt tähän mikkiin kuuluu tämmöstä pientä mustutusta tai jotain tämmöstä. Mä syyn täällä samalla kurkkua ja viinirypäleitä, niin toi saattaa kuulua, kun tää, mulla on nää tämmöset kuulokemikit, niin tai tämmönen kuulokemikki, niin se on tossa ihan mun toi suun vieressä, niin saattaa kuulua aika epämukavasti. Että pyydän anteeksi siitä, voin katsoa vähän, jos sitä voisi jotenkin säätää, mutta sit mun oma äänikään ei kuulu sen paremmin. Mutta käydään vetämässä parit kisat tossa ennen kuin mennään siihen tehtävään. Se oli sanomassa, että me ollaan valmiita se kolmanteen kisaa, eikä olla edes ekaa ja toista mentykään. A pearl to the winner, and the next three qualify for the following race. Tekstit ei oikein seuraa perässä. No, ei muuta kuin ykköseen. Ei tää ois vaikeeta. The whips, the weak, and the wusses still have three more seconds. Ja sitten saa tietenkin plussarahaa, jos rikkoo ton aika ennätyksen. Vähän oikastaan, yeah! Musiikki ei oo mitään kummempaa, mutta kyllä se ajaa asiansa. Oi! Nopeutta parhaimmillaan 400 kilometriä tunnissa, perkele. Ainakin tollei boostin avulla. Otetaan perimmäistä kiinni. Poikkee! Jop! Ai vittu! Ei kerätä ennen kuin... Toi... Ei varmaan saada tuota rikki tuota ennätystä! Ei saatu! No, en lähde nyt heti vetämään uudestaan. Tai itse asiassa vedän, mä editoin sen sillä lailla niin, että ei tarvitse teidän sit kattoo sitä. näin lyhyen ja helpon pelin kanssa voi olla ihan hyvin tämmönen niinku completionist, varsinkaan kun näissä ei mitään trofeja tuu, niin... Mä vedän sen äkkiä uudelleen, niin nähdään piakkoja. No niin, päästiinpäs. Piti kahdesti vetää sen ennen kuin mä onnistuin. Sitten taas kakkoskisa. The whips, the weak, and the wusses still have three more seconds to get the hell out of here and back to your knitting! Tres, dos, uno! Okay, dale, vencerá para tu lindo canteo.
No niin, kato. Seinää alaillaan, mutta ei se mitään. Ei tää ois vaikeeta. Vois tietää hullu. Woohoo! Nää kisat on miellyttävästi tehty, että just tää Hovercraftin kontrollit toimii aivan loistavasti. No niin, vauhtia. Yks vielä ohitettavana, niin. Ade haade. Noni. Oi vittu, kun ei näe mitään. Seinää halaillaan. Joo joo, ukkoseni. Nyt mennään. Noni. Lopusta ei tarvitse kauan huolehtia muuta kuin, että päästään sen aikarajan sisällä toi maaliin. Voi olla vähän hankalaa. Aaaa! 30 sekuntia enää! Aaaa! Kerkeenkö millään? Olis parempi keritä. Haluun sen ekstra rahaa, eikä tarvitse ylimäärässä editoida. Nyt ei halalla seinää. Joo, jambalaya, jee kivaa. Aaaa, se on pieni ski! Ei ole edes kiire vielä. Jee jee. Helmiä tonne 500 käteen, niin se on siinä. Ja sit voidaan lähteä sinne tehtävään. Paitsi että, anteeksi, pitää käydä Mamaku Garagella, että päästään sen saatana vartiorobotin ohi sinne tehtaaseen, koska joo, sielläkin on semmonen samanlainen vartiorobotti, joka viimeksi nähtiin siellä läpikulkupoukamassa, muistatteko? Ette muista vai? Hetsi! Eikö muista? Pakko muista, katsokaa uudelleen, perkele! No. Minun taas pitäis katsoa eteeni. Joo joo. We're ready for the third one. The track is just behind our lighthouse. Think. Näkela. Mä käyn ostaa Minksulta sen yhden jutun ja menen sit sinne Mamakokaraasille. Mä leikkaan siihen kohtaan, kun päästään sinne Mamakokaraasille. Että eipä siinä mitään, me nähdään kohta. They always come back to Mamago's. Joo, ja nyt meikäläinenkin on backii sitten. Ennen kuin ostamaan uutta vehettä tai... Joo! Joo, Isam! Hi, Isam! Joo, Jade! Welcome to Mamago Garage! Toi me tiedetäänkin. Safe and sound in its shell, the precious pearl is the slave of the currents. Don't you know it, Jade? Nothing beats pearls. Even the Alpha sections have figured that one out. They stash them in them in their so-called protected districts. But Helios still has a lot of resources. Each cave has at least one pearl in it. Tää on muuten mukavaa, että oikeesti tässä niinku vaikka tosin pelaajat varmaankin tajuaa nää niinku jutut itekin, mutta myös niinku näet kansalaiset antaa niinku vihjeitä, että mistä voi löytyä helmiä ja muitakin tommosia juttuja. Hi Babugar, how's it going? It's going! But we can't count on anyone but ourselves to protect us. The Alpha sections couldn't care less what happens to us. Safe and sound in its shell, the precious pearl is the slave of the currents. You know the password war... You? Mm-hmm. Be careful, Jade. Joo, mutta ihmiset, kattokaa tarkkaan. Babukar on tässä, näin iso, ja silloin kun seisoessaan hän, se oli pidempi kuin Jade. Mutta... Palataan asiaan tulevassa sitten, kun päästään siihen asti.
Hey Hal, you wouldn't have anything by chance to shoot big insects with. Ooh, sounds like you got some problems with the RoboGuards. Better buy this neutralizing cannon. You won't be disappointed. You can hit as many as 3 targets at a time. Safe and sound in your shell, the precious pearl is the slave of the currents. If you say it, I believe it, Jade. But our mama won't let us accept anything else. Account identification. Okay. The repair pod restores one wrench of a boost capsule temporarily triples your The repair pod restores one wrench. The repair pod restores one wrench of Joo joo, ei tarvitse uudelleen sanoa koko aika. Miten ne pelit kertoo ajatellut? Saatana, paska Ubisoft, perkele! Pistä ne turhaa toistoa, vittu! Account identification, okay. A set of pods completely restored. Perfecto, I've scanned it. A set of pods completely restores your vehicle's energy. Näin. Melkein köyhyttiin, mut ei se mitään. Okei, toi maksaa 15. Sitä ei ostet ihan heti. Tästä 5 helmellä lähtee. Tykki meille. Perfecto, I've scanned it. Jep jep. Okei, sold. Aha, you won't regret it, Jade. The Mamago boys are full of good advice. Jodi, sit liikkeelle. Jep, me lähdetään liikkeelle Mamago-poitsujen luota. Me käydään vielä majakalla, koska mä haluan jutella niiden mukuloille, koska mä tiedän, että siinä on tullut... Ai niin! Wow! Nyt ei tuu iso monsu. Nyt ollaan vaan väistöliikkeitä. Wow! Väistöliikkeitä samalla odotellaan, että tää laantuu. Wow! Minusta tuntuu, että ne tähtävät meitä. Voiko olla? Kattokaa tuo taivasta, helvetti. Armageddoni. Iski saatana hilisii. En mä tiedä, varmaan se tuntuu niistä aikalaisilta. Noni. Alas nyt rauhoittuu. Jai jai! Ei saa tykittää. Mikä räjähti? Oh no! Sillä lailla. Se rauhoittusi. Vai? Noni, sitähän minäkin. Noni, startataan tämä robo täältä. Thank you for your cooperation. Another cargo ship lost. Money. Must be funny in a rich man's world. Abba, yeah, Abba. Joo, katsottu muutaman kerran tai Mamma Mia -elokuva, mutta... kyllä mä oon kuunnellut Abbaakin silloin pienempänä ja edelleenkin silloin tällä... Hau! Sweet Jesus, Jade, look out! Looters! Ei se Jeesus auta tämmöisissä asioissa. Tämmöisissä asioissa täytyy hoitaa kaikki itse. Faster!
siitä yksi boosti, niin ei tule ainakaan, hätä housuun tässä. Tässä on mokaillessa. No just näin. Ui! Perkele! Joo, just näin. Niin, tätä mä tarkoitin silloin, kun mä sanoin. Ja nyt mun pitää aloittaa koko kisa alusta, tai... toi jahti alusta, mutta... mä en tiedä, menetinkö mä nyt sen satasen, miten ne mut otti silloin alussa, vai taisin menettää juu. Joo, joo. Mokaa kun mokaa. Ei auta kun dokaa. Mulla olisi tosi tuolla lonkero laatikollinen, mutta en kyllä ala dokaamaan, jos semmonen... ei oikein, meikäläinen ei semmonen dokaava ihminen. Mä en tiedä, sitten lonkero, ne lonkerot on ollut mulla siellä vaikka kuin pitkään. Mä ostin ne... hetkinen. No, mä ostin ne aika pitkään aikaa sitten ja ne on vaan lojunut siellä laatikossa, ettei oo edes tehnyt mieli juoda niitä. Haluuko joku ostaa? Lähtis 50, no ei ihan 50 vaan... ei, en mä tiedä, kannattaa. En mä lähde niitä myymään, kun joskus niitä tulee varmaan juotua ja... en mä tiedä, onks ne edes varsinaisesti juotavia. En tiedä. Ei kai alkoholi silleen vanhaks mene. Ansassa olet mulkku. Tää tosta. Rahat takaisin, saatana. Päästään eteenpäinkin jossain. Joo, mutta me käydään nyt täällä mukuloiden luona juddelemassa. Tarkistetaan taas karttaa. Helmiä täällä ei ole. Yksi eläin olisi, mutta se saadaan sitten muuallakin. Niin siis. Käydään vähän katsoa, mitä mukulat tykkää. Hi, Zaza. Hi, Jade. Feeling better? Having fewer nightmares? A little fewer. Hang in there, Zaza. Say yoop. The Iris Network. That's what you were trying to tell me, huh? Jade, come go Iris. Come Iris. Jade Iris. Batan, batan. Hetkine. Hey, you got it. You're speaking our language. Keep learn me. Okei. Okay. Ei kun vähän tuli noista joistain sanois mieleen toi japanin kieli, mutta ei kyllä tainu olla. No. Hello, Pablo. Hey, Jade. You're not gonna believe me, but I saw a wolf walking around with your camera in his mouth again. My camera? I swear! Hassua. Meillä kun sattuu olemaan kamera mukana, niin miten sen on voinut se sitä suussaan pitellä? Poika selittelee. Hi, Fen. Who are you, stranger, that dare speak to defend the fantastic? Please forgive me, noble knight. It is but I, Jade. Good morrow to you, damsel. Oi, tyttösellä vetää kunnolla. Vai oliks se sitten poju? Ihan sama. No perkele, nää kaks nukkuu.
Mä pyörin täällä nyt hetki aikaa, niin odottelen kunnes noin herää. Mä leikkaan sit siihen, kun saadaan päästään puhumaan niiden kanssa. Hi, Umi. Hi, Jade. So, how's your new mission going? Good, but I think I'm gonna have to leave the lighthouse for a little while. Don't you worry about a thing. I'll take care of everything here. Thanks, Umi. Yo, you. Kippi pippi. Herätys! Ota lapsia nukkuessa. Hihihi, no hyi. Ei saatana tommosta. Hyi minua. Mitäs Woofille kuuluu käydä kahtomassa? Woofi bojo! Jää vaan torkut siinä. Ei siinä mitään suussa oo. Pablo puhuu omiaa. Satana Milhouse. Ja Kip on herännyt. Onhan. Onhan. Kippi pippi. Herätys. Nyt heti herätys. Ylös sieltä. Haloo. Tulen päälle makaamaan jos... Vittu. Heräänny saatana no. Katsotaan, josko se kohta heräis. Hi, Kip. Hi, Jade. Don't see much of you lately. How's the new mission going? Alright, I'm just getting started. What about Zaza? You able to talk with her? A little bit. But she keeps sleeping outside. Alright. Saatiin vähän lisää juttua näistä mukuloista. Ei muuta kuin jatketaan eteenpäin.